Nämä kappalin muodot ovat tällaiset mielenkiintoiset kolmiolähtöiset, ja tuolla oli alun perin ikkuna kirkon torni, jossa taas oli lasiseinä. Me on tonne pantu ledit väliin, ja sitten sen yläpuolella tuolla tuplan lasin yläpuolella on SPUta, sen verran paksu kerros, että siitä ei sitten lämpöä hori karkuun ihan hirveitä määriä. Mutta tämä on aika kevyt rakenteinen tämä sali, että usein on tehty näin, että pannaan oikeastaan sähköllä ja toki patterikin täysille silloin, kun lämpöä tarvitaan, mutta että tätä ei koko viikkoa pidetä lämpimänä, vaan ruvetaan lämmittämään noin tuntia ennen tapahtumia. Ja tohon on nyt tarkoitus kevättä varten laittaa verho, joka estää liian auringonpaisteen, koska vaikka toi tykkiseinä on tuolla tavalla syvennyksessä, niin jollain keleillä on kuitenkin haasteellista. Ja kyllähän se talvella sitten rupeisi toimimaan myöskin semmoisena pienenä lisälämmön eristyksenä, jos sitä verhoa pitäisi edessä. Lähtökohtaisesti täällä on huippari, joka vetää noista venttiileistä ilmaa pois. Ja ajatus on ollut, että vaikka tällä puolella nyt ei varsinaisesti näitä sisäilmaongelmia ole ollut, niin tämä tuloilma, joka tulee täältä ihan painovoimaisesti, tai siis paineerolla silloin, kun huipparit vetää ilmaa ulos, niin tuohon on ajateltu panna flektit, joissa olisi sisäilman esilämmitys, että silloin kun täällä on tilaisuuksia, niin pannaan flektit päälle ja ihan tarkoituksella antaa sitä mennä niin kuin hiukan ylipaineen puolelle silloin kun tilaisuudet on päällä, niin silloinhan tämä sisäilma olisi pykälää raikkaampaa.